Pysykää rauhallisina, vastaanottimissanne ei ole mitään vikaa. Tämä on päääijien virallinen lähestyminen CAP-autokoulua kesäcruiseille 2016. Minä olen setä Julmari Jalmari ja kollegani Jaba ei ole paikalla tällä hetkellä, hän on Torniossa. Mä oon Torniossa. Ja mä oon täällä Torniossa. Ja ongelmana on se, että Jaba ajaa tandemilla. Ja tandemilla olen liikkeellä. Mä hukkasin mun tandemi. Mä en tiedä missä mun tandemi on. Tarvitaan auto. Huh. Mikä meininki? Hän on myös hillitty nuori mies. Kuten tiedätte, pääjäthän rokkaa aina. Jos meidät valitaan kesäcruisailijaksi 2016, luvassa on tyyliä, luvassa on taidokkuutta, luvassa on vauhtia. Ja vaatetusta sponsorista tosiaankin ois apua. Meidän... Tsekatkaa tää swag. Tää on makee. What up bitches? Vaatesponssi. Vaatesponsoreja tosikin tarvitaan. Se kakkaa nää vaatteet. Nää vaatteet on oikeesti ihan. Kyllä meillä on tyyli. Pääjät. Ja vaikka pääjät aina hauskaa piettää ja jne. Meillä on tärkeää turvallisuus. Esimerkiksi seksihommissa. Tiedättekö te mikä tää on? En mäkään. Tiedättekö te missä päääijät tekee hilloa? Tien päällä päääijät sitä massia tekee. Kelaa sitä, eli tätä, eli hilloa. Eli dinaaria, tietenkin hillitysti tien päällä, rakkausmeiningeissä. Kaikki voittaa. Sitten on tää. Ei mullakaan, ei mitään haju mikä se on. Se vasta tuolee siinä. Kelatkaa. Mut sitä vastoin jos välillä pitää mennä tosi lujaa. Miten sattuikaan, minulla on ajohanskat. Elikkä CAP kesäcruisailija 2016. Setä Julmari Jalmari ja Jaba on valmiin ottaa haasteen vastaan. Nähdään tien päällä, nimittäin tien päällä päääijät sitä massia tekee. Wop! Cheer!